Hei, buuki buuki. Hei kaikki kammut, se on Sake Prestela taas. Tervetuloa tänne. Mikä tämän pelin nimi oli? Hotel RNR. Joo, Hotel NRN. Vähän niinku NR. Niin tosiaan pelaan Veikko Klon kanssa tätä. Mä oon tällä hetkellä virtuaalisessa todellisuudessa. Veikko tulee tänne jossain kohtaa. Niin tosiaan joo, tässä pitää tuhota asioita tietyn ajan sisässä. Ja en mä sen enempää tiedä, kun mä kokeilin yhden testikortinhan. Mitä mä oikein puhun? Yhden testikierroksen. Joo, tosiaan tässä voi tehdä kaikenlaista, kuten lyödä noin pois tosta tollain. Jos menee tunteisiin. No, ihan sama. En käy pois. Ja tosiaan tässä alkaa liikkuminen aika hankalaa, mutta pitää totutella. Se ei tottuu kyllä. Manu tänne, mitä tossa on? Se on joku manuaali, mä tarvin. Mulla on karkkikippo, karkki vai keppone. Ai. Tosiaan mitä saatte huomata, niin kaikki tää on kuvattu Capture Cardilla. Eli tosiaan, joo, enää jo puhelimella kuvattua VR-videota. Niin on vähän parempi. Mä oon pöydän sisällä. Ei mun banaani! Joo, mä oon vähän pöydän sisällä. Mun tässä kääntyä. Eli tosta käännytään ja sitten... Eli tuhoon. Sitten go. Go. Saakeli. No. Mun pitää mennä tälläin. Mä teen kyykkyyn tänne alueen. Mä mennään lyödä sua. Sitten kun mä kuulaa hermoja, niin mä lyön kohta sua täällä. Okei. Okay. Hyvä juttu. Joo, eli... Please select. Sä voit sieltä valita kaikkia itemeitä sulle, mitä sä käytät siellä. Noi on ihan... En mä kyllä halua aika basic. Mä otan kalan. Mä otan kyllä sama... Hui, haulikko vai mikä toi on? Tää on ehkä pelin huonoin alta, siinä on ehkä yksi kutilippa. Mä otan semmoinen, mikä näyttää siis sytkäri. Otetaan se. Liisselle, mitä tohon pitää laittaa? En mä tiedä. Siihen voi laittaa sormukset sun käteen, jos sä haluat. No ja sitten confirm. Confirm, no. Eli tosiaan tässä pitää rikkoa hotellihuoneen vai mikäkin onkaan, niin tavaroita. Mulla on semmoinen paljon tietyn ajan sisässä. Ja tässä on kaikkia tehtäviä, mitä voi käydä. Aikaa nyt, kun mä oon täällä. Ei se vielä tässä ole. Sitten kun sä oot rikkonut ekan tavaran, niin sitten... Okei, tässä välissä mä otan sitten aseen. Eli kala on aivan hemmetin hyvä ase. Ota syökää kalaa! Märkä kala, ottakaa syökää. Oho, kalejaa. Mä haluun... Ei sitten. Mä en edes tiedä, mikä tää on. Mä muuten... Mä en edes muista, että mitä toi teki. Mitä mun tässä niinku... Et mä en edes tiedä niinku, mitä toi suihkutti. Se ei se kuhtanut mitään. Cowboy. Tää on aika pelin huonoina ase, niin... Miten tää ampuu? Sitten kai sama. Paina sitä keskinä. Mikä? Oush, tää kimpo. Ihan sonta. No niin, sitten lähdetään rikkoon. Mä haluan kyllä tietää, mikä toi on vielä. Heti kun mä saan peruuttaa, tai aika kämmän niitä peruutusta tässä pelissä. Koska tässä ei ole peruutusta. Toho, mikä tää? Se taitaa ampua jotain maaliväriä vaan. No nyt aletaan siihen vähinään, eli rikotaan kaikki. Oho, sait rahaa meille. Au! Rahaa! Kaktus! Kaikki! Jos tulee tommonen rahamerkki tuohon, niin sä oot tehnyt joku tehtävä mulla. Telekkari pois! Mä en halua katsoa TV:tä tänään. Jos alkaa kuulua tommonen mummon ääni, niin sit se on se, joka tulee siivoja. Sano, jos sä kuulet sen ääni, koska heitä... Ouu, mun omaa päähän! Ja muista, että siellä on vessa, jonne sä voit mennä myös. Ouu, mä löin sua, Veikko. Mä otan penkki, joku! Sinne tulee tyyppi! Varo, sinne tulee se mummo! Mä lyön sitä, mun on pakko lyödä sitä. Muista, että sä voit rämpittää noita lukkoon koko ajan noita ovia. Et tuu tänne! Mummeli, et tule tänne! Ei. Ciao, baby! Boom! Se ei ole kyllä mikään nuora, tarvittiin rikollismummolta joltain. Se ei ole edes mummeli, se oli ihan joku... Nyt sä vai hakkaa ikkunasta läpi sun myrkillä. Älä tuu tänne enää ikinä! Fuck! Saatko mene sinne vessaan ja lyö nyrkillä se suihkun ikkuna rikki. Otaks täällä vessa? On, siellä. Tossa. Mutta kääntyy. No niin. Mitä mä aloin tehdä? Sinne suuntaan. Mä lähdin juttuun. Lyö äkkiä se ja sit lähde pois saman tien, koska poliisi voi alkaa tulla poli, meille. No niin. On sä vahingossa löit tohon oveen. Mä aloin pois. No niin, siinä oli ensimmäinen rauni. Vittu, mulla on hikki taas jo nyt. Mä en edes tehnyt oikeastaan mitään. Resta. Kato meidän rahoja sivusta. Kato oikealta puolelta. No ei toi kyllä paljon. Ei kun kato oikealta puolelta. Aha. Mä aloitan verran rahaa. Mulla on 800 000, 340. Kato, tuolla ylhäällä on meidän oikeat rahalistat.
Siinä keski ylhäällä. No joo, mutta me saatiin tästä vaan 379, eli nyt pitää pistää paremmaksi. Nyt pitää niinku, tää näyttää niitä närheen kassoja, että pystyy vetämään. Nyt passiohjelma, mä tämän kaikki täältä. Mä niinku passiohjelma myön kaiken. Mä otan kyllä uuden aseen, fish. Se oli ihan hassu. Tätä mä en edes ymmärtänyt, mikä tänään on. Kirveet, joo. Tää oli ihan sontaa, mä pidän siis silti. Tää oli outo, mä otan taseri. Ja lighter, mä en sit kokeilu sitä, mä voisin kokeilla nytte. Ja joo, ihan sama vähän on noita. Cornfield, no niin. Round 2. Niin, kaksi kirvestä. Ja sitten pop. No niin, mä oon tortanas! Kello on ton verran aamumähinä, toisin sanoen. Laita sinne kädet sinne pöydän alle ja nosta ylöspäin. Tässä on varmaan molemmat kädet. Joo. Joo! Ei mennä. Kuka siellä on? Ei siellä vielä kukaan, se on se telekkari, joka pitää ottaa. Kaktus. Mä oon syödä. Puhelimessa. Mä haluan puhelimen. Hallo, hallo, Sakke Pressin kuuma linjaa. Ei, tilatkaa kanavaa, laittakaa kello päälle. Mitä muuta ei tarvi? Joo, ei, turpa kiinni. Pano, nyt tulee mummeli. Mummeli, pois täältä, mä en oo rikkunut vielä Mummeli? Moi. Haluatko sä vieläkin tulla tänne mummeli? Tää voi tosiaan. Noniin. Lata tänne. Et tuu tänne. Et tule tänne. Tää on mun koti. Mun koti! Mun koti! Okei, ehkä mä annan sen tulla. Kalahti! Sillä meni tunteisiin. Et tuu tänne enää ikinä! Se sanoo. Heipää! Amatöörimäiset on kaiken lasin. Nyt sinä voi tulla semmonen poliisitarkastaja, joka se on samanlainen kuin toi mummeli. Niin sä voit vaan vetää sitä turpaa sen jälkeen. Ei, mä lähden täällä. Tästä virsta tulee varmaan vähän pidempi, mutta mä venän 3 roundia, sit sen jälkeen sä tuut veikkoon tähän hotellimiin paljon tuli rahaa. Mä voin vetää 2 roundia. Joo. 3. Tuli paljon, en mä tiedä paljon mä sais viimeksi. Nyt mä menen siihen rampage moodiin, nyt mä menen, kun tuhon kaiken. On niin kivaa tuhota. Niitähän on vaan olemassa niitä semmosia raivohuoneita, missä voi purkaa vihaa, niin. Tää on mun raivohuone. Lighter. Mä en eri kokeilusta jostain syystä teisen. Mä tässä kokeilla ja sitten täällä on semmonen erillinen shoppi, josta voi ostaa melkein mitä tahansa, mitä keksit päästään, niin voit rikkoa niillä. Siellä on esimerkiksi Star Warsista valomiekka, jolla voi rikkoa, mutta se maksaa varmaan 40 miljoonaa. Ja meillä on 10 miljoonaa. Okei. Tää oli se teisen. Siis siellä on AK-47. Sitten siellä on revolveri. Tää on tuo puolta, mä tuon kai. Pöytä! Hä? Polta pöytä, me eteenpäin. No mä oon vähän ottaa lämmitettyä olutta. Niin, lämmitettyä olutta. No. Ei mun olut! Missä se nyt on se teisi? Tää mä en vielä kokeillu missään kohta. Noniin. Eli jos mä nyt menen... Oho! Ui! Oho! Ja kaikki! Ota! Kato sinne sun takaseinää. No nyt sinne meni teiseri. Hei mun teiseri! Mä otan kala. Onkohan kala yhtään? No siellä on kalalla naamaan sitä. Mä näen kalalla naamaa. En mä. Mä haluun molemmilla käsillä. Apua, se tulee. Mikä nappi tonne? Pois täältä! Missä? Ei mukaan! Mä näen tällä sitten. Etu! Noni, tää on nopeustoli. Et tule tänne mummo! Mä en halua sua tänne! Joo, antaa. Vaan se lähti. Ei kaivata sua! Nyt mä haluan ottaa, että tulee se toinen tyyppi. Jos tänne tulee. Niin se pitää vähän erilainen ääntä. Sä voit katsoa sitten ikkunasta, kun se tulee. Ei se tuu tänne! Kerjääksä turpaa? Siinä se tulee! Oi voi perkulee! Mä en oo testannu, että jos sä tollekin laitat ovet lukkoon. En mä usko. Oh, mitä jos mä laitan? Mä en tiedä mitä siinä tapahtuu. Sit varmaan poliisi tulee ovelle asenkaan. Ai mä unohdin toi yhden lukon. Moi! Näet ihan Terolle. Sä vetän, että nimi on Tero. Se on Tero. Lähden nyt kotiin, niin se on vähän enemmän rahaa. Nyt tuli pakosti enemmän. Eihän mä sitä voinut hieman jotain ruosan täältä. Et kotios. Ei tosta. Haluun kotios täältä. No ihan hiestä aika, mutta eikö me vaihdetaan nyt tää, mutta mä katsotaan paljon meillä tuli rahaa tästä. Rahuja. Eli toutalla. Paljon toutalla?
Ei, se oli vähemmän kuin viimeksi. Mä en tiedä miten, mutta vaihdetaan ne nyt. Mä menen soittaa häpiä. Sä oot ihan sikahyvä soittaa Veikko Pienoa. Alas nyt! Siis, onks sä niinku musiikin tunnellakin vedä tollain vai lyöt ihan täysiä? Aina jokaiselle. Saakeli! Ei, se meni mun illallispöytä. Oi, meni oikein päin. Oi. Tää on niinku tää uusi trendi. Sä vedät flippejä, niinku et oo vetää potleflippejä, vaan niinku pöytäflippejä. Onks tässä mitään toisia hotellihuoneita tänne? Mä menen just uuteen hotellihuoneeseen. Mä en just tiedä, toi oli aina hotellihuone, mikä mä tiesin. Mut tää on vaikeempi, kun se mummo tulee niin nopeeta. Niin, aah. Musta se olisi olla vähän hitaampi se mummo, se tulee muutenkaan nopeeta. Se on joka nyt tiedä, niin Veikko pelaa tässä nyt. Veikko Glo pelaa. Tän näköinen paikka. Tää on sika hieno. Sit täällä on tämmönen. No niin, mummo tulee kohta vähän. Sitten tuolla uimalas. Ja ne voi heittää esimerkiksi tämän. Onko se ollut uimalla? Oliko se mitään aseita? Oh. Imuri perkana. Imuri. Siivoo jälkeen. Et sä saa käynnistää sitä. Mä poltan tää. Se tulee jo nyt. Nyt! Teiseri, Veikka, teiseri! Teisaa sitä. Sähkötä sitä, kun se tulee. Joo. Apua, kun se on. Mä en oo testannut varmaan sitä. Ota tosta. Nopeimmin, Veikko, se tulee. Noniin, anna sen tulla. Lähetä tällä kertaa oveen kiinni. Miten se voi nähdä oven läpi meidät? No ei, kun se kuulee varmaan äänen. Aa, no miksi se kusettaa? Aha! Au, miksi sä tunnet sä... Mä menen aamuslaiselle! Miksi ei mennyt sätkimään? Au, kyllä. Oho, miten tuolla ne oli? Tyhmä peili! Hei! Tää on saisella. Minne niin? Siellä muuta tulee jotain muitakin nyt. Aa, Veikko, tätä voi näyttää video. Ei, Veikko, voi perhana sun kanssa. Mikä tää on? Tuo, se... Pöntöä kans. Kuka tulee nyt? Tykkäätkö sä mukaan olla pöntölä? Veikko on pöntö. Se on pieni saa olla, kun mä oon tuonne. Hattu! Laita se pöntöjen kanssa. Laita se pöntöjen kanssa niiden pää ympäri. Se on semmonen taulun päällä. Kuka siellä on siellä ihme? Saattaa pitulla poliisi. Poliisi? Tulee kautta! Toi ei niinku varsinaisesti auta asiaa. Jää! Noniin. Uu! Mikä tää? Se on vaikka sun viimeinen alkoholi ennen selliää, Veikko. Ei! Juo se on sun viimeinen! Oh. Hylly pois! Nyt juoda! Mitä helkuttia? Ui! Oi! Siinä oli poliisi! Onko se jumpscare? Oli, se on jumpscare. Mä teen kerran sillain, että mä olin tuolla paikassa, sit mä menin sinne vessaan, sit sen poliisi tulee sinne vessaan asenkaan tälläin, sit se ampuu mut, kun mä oon vessassa. Ainakin mä jään kiinni. No joo, vedän nyt semmonen nopea kierros, ettei tuu liian pitkä video, mutta semmonen... Onko mä vedän maailman nopeimman, miten rikotaan kaikki tavarat? Joo, riko ihan kaikki niin nopeita, kun pystyt, että saadaan uudet. Mä pelottaa, että mun sormi vähän murtuu. No siis maksimissa sä lyöt mua, niin, mutta kyllä mä tässä pelissä voi murtua sormi. Ja käsi voi lähteä irti. Sitä sä et puhuta TV kuin tällä videolla. Se on kiva, kun se mun God of Warfare 2 video niin sai ensimmäisen sekunnin aikana tekijäoikeusvaatimuksen. No niin, sit lähtee Rampage Mode. Kaikki rikki, Veikko. Sit sä pitää hidastaa... Oh! Mä osaan päälle lyödä mua! Sun pitää sitten se mummo, Veikko, että sä pystyt tuhoa enemmän asioita. Tyhmä! Ei mun sormi! Veikko, älä! Äkkiä! Estä se! Lyö sitä! Iso kyllä mummo on nähnyt. Siinä mummo on täällä! Noniin. Ei hitto, mä en kerännyt mun sormia. Veikko sormi. Tää oli kyllä tosi nopea kierros, mutta video on 19 minuuttia, vaikka mä editoin tän 17 minuutin pituiseksi, joten...
Ei, mä otan ne päähän ja sitten mä laitan tämän videon tähän. Joten siinä oli tää... Hotel RNR-peli. Niin, tää NR-peli. Pelataan NRiä vähän. Niin tosiaan siinä oli tää video. Tosiaan, joo, toivottavasti piditte. Muistakaa tykkäistä ja tilakaa kanavaa, tilaa kello päälle. Ne on kaikki ihan mahtavia asioita ja antaa hyvää onnea. Mä arvostan todella paljon sitä. Mutta tosiaan, joo, mitä tää tekee? Siinä on muuta naiseksi, mutta... Mutta tosiaan joo, päätään tämä video tähän, me nähdään ensi videon parissa ja siihen asti se on ciao!